automatico. Ci la camera. Ci la camera. Kyllä. Siellä. Siellä. Mä tulin käymään vielä hissin jälkeen täällä tallilla. Nyt on vähän pimeä video. Siitä ei taida näkyä oikein mitään. Mutta halusin vaan näyttää teille, että muuli tosiaan syö nykyään pelkkää olkea karsinassa. Mä ostin sille tämmösen ison heinäverkon. Mä ostin kun halvalla sain. Niin tähän mahtuu vähän niinku isompikin satsi olkea. Ja tää olki, mitä meillä nyt on. Otetaan sitä vähän täältä. Täältä näin. Ei sitä nyt oikein taida näkyä, mutta siis ihan tavallista olkea. Oleta haisee. Niin tää oli tällä kertaa muoveissa ostettiin tuolta meidän niinku porukoiden pellolta. Ja muoveissa sen takia, koska oli tosiaan vähän märkä syksy, niin se piti laittaa muoveihin. Että se puinti oli semmoiseen aikaa, että siinä ei ollut niitä kuivia tuulisia kelejä kauheasti. Mutta on maistunut yllättävän hyvin. Että kun avattiin se paalia tarjoltu noille, yksi hevonenkin saa ja muuli saa, niin tää kyllä maistuu ihan hyvin. Eli tää verkko on huvannut. Joka yö siihen on lisätty vähän uutta olkea. Mä en tiedä, nyt täällä taisi olla täällä ruokataukoa. Jos siitä nyt jotain näkyy, niin sinne meni oljet suuhun. Ja sitten kun mä katson tästä lattialta, tai lattialta tätä karsinapohjalta, niin okei, täällä on tätä silppua, mutta sitä on aika vähän ollut. Eli tää on aika maistuva tää olki, että se kertoo sen. Että vanha olki, mikä täällä on vähän vielä pohjalla, oli tämmöistä niinku paljon pidempää, niin tätä niinku hävikkiä tuli paljon enemmän tänne pohjalle. Eli muuli tosiaan siis ihan oikeasti syö. Miten mä saan tämän kameran? Muuli siis tosiaan syönyt pelkkää olkea öisin, että seisot tänne heinään. Ja sitten päivällä se saa tonne tarhaan, silloin tarhakaveri, niin sitten ne saa pelkkää heinää sinne. Että se on niinku puolet vuorokaudesta tällä oljella, vapaalla oljella. Ja puolet sitten tuolla heinällä. Et nyt kello on 8, hevoset on tullut sisään reilu puoli tuntia sitten ja mulla on ihan chillinä täällä. Sillä kun on koko ajan tuota olkea, niin se ei vedä sitä niinku viimeistä päivää, kun se tulee sisään. Tultavasti se on vähän jopa pettynyt, kun se täällä ei olekaan heinää odottamassa, mutta menepä sitten mielellään aamulla ulos, kun siellä on heinä. Vai miten mulka? Vai miten? Niin. Tulin häiritsemään sen iltaa. Että semmoista.